Suomen ja koko Pohjoismaiden suurin raideliikenneonnettomuus on vaatinut toistaiseksi 64 ihmisen hengen ja 223 on loukkaantunut. Mitäs täällä on tapahtunut? Eikö se ole vähän niin kuin sun kertoo meille? Toistan onnettomuustutkinnalle kollegan aiemman kysymyksen. Onko todisteita pommista? Niin kuin sä huomaat, junat ei ole voinut mitenkään törmätä. Väliin jäi yksi raide. Mitä missä säiliössä oli? Meidän lapset oli asemaravintolassa. Onko sinulla sieltä mitään tietoa? Me lähdettiin tutkimaan tulipaloa, josta tuli räjähdeonnettomuus. Ja nyt siitä tuli kemikaalionnettomuus. Ne tietää. Tietää mitä? Lopeta! Pysäytä se! Se saatanan kusipaa annoit sen ymmärtää, että se on vastuus koko onnettomuudesta. Itärata ei voi olla kiinni 2 viikkoa. Me ei oltu tutkittu niitä ylimääräisiä säiliöitä. Sä menet antamaan niille luvan tulla tänne tuhoamaan meidän onnettomuuspaikkaa. Mä en saatana soiko antanut mitään lupaa. Me ei tiedetä yhtään, mitä Pyhäniemellä tapahtuu. Mun uran isoin keissi ja mulla ei ole hajuakaan.